sitten huijuttaa tätä tieltä. Edellisellä tiellä ei mennyt aivan kaikki mahtunut yhteen kuorma huijut. Sitä mahtuu tälläkään. Pölkkyäkin oli se verran enää. No sitten olisi vielä näitä yksittäisiä koivuja ja kuusi tukkeja, mutta ne voikin olla sitten tukkeja tässä seuraavalla tiltä. Sitäkään tulee kyllä koivun pohja täys vai. Väliin.
ystäviä puhut. Tämäkin aika paljon helpompaa näin, kun ei ole lunta puitten päällä. Näkki. Thank you.
18 tai 17 lyhytkin, joo vaan. Voi voi! Tympääkö joka alkasaassa on joku tuo katkena, joka pitää sitten erikseen nukkia tuolta. Sinne jäi kaiken maailman risuun. Onko vähän risuja vai polviorisuja?
Eikö se voi tulla erillisiin? Huhui. Thank you.
hui. No ehkä tää tarttis montaa puuta enää saa kyytiin. Kyllä ei mitään tykkää niinku tämän tietyn pisteen ylittää kuormia niinku isommaksi. Arvoin niinku lyö leiville tänne. Helvetisti aikaa ja tää kuitenkin mun se kuuluu. Sulla taas joku ristisä tuolla välissä.
siihen 18 kuutio.